liike. Se on ollut tänään kyllä erinomaisen hyvää. Sato ja nyt se tulee sitten rangaistus. Se tuntui sitten nähtävästi Satolle. Ja Krivo Krasov siellä käy kuvan ulkopuolella ja vielä sitten Satolta. Tamminen. Oho, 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 nyt tulee paha taklaus sitten. Paha taklaus, toivottavasti siellä ei käynyt. Nyt tämä pahan näköinen tilanne, kun Ylitalo tuikkaa siinä. Jakub Koshia juuri. Otta kun menee. Pyörättelee itseltään vauhtia pois. Oho, pyörittää. Toimitus! Mutta tota maalia ei kyllä varmasti tulla hyvä. Se ohjaus sitten luistimella tulee. Mä en tiedä, katsotaan. Peisikseen. Sieltä pyöritys sitten Haukan maalillessa. Meneekö se kiekko lopulta? Ei mene. Mä olin jo. Siitä lähtee Puhakan veto. Ja siinä on paikka, siinä on toinen paikka ja jopa kolmas paikka, mutta onko se lopulta? On.
Herra ei ole vielä tehnyt. Tuleeko se nyt? Ei ole vielä. Kantola laukkoa. Ohjuriakin tulee. Toinen ohjuri. Meneekö lopulta kiekko maaliin? Kiekot ja kaikki maalin perukoille. Tuossa loistavat pari sitä hieno hyökkäys Kosken. Kosken, kun teki toisen jo. Voittaa saa pelaa tuo kiekko sitten Akkilalle, Akselalle. Ja Akkila ja saa. Kiekosta ohitse. Jälkeen kiekko on. Ja hyvin on porukka mukana, mikä parasta, ja sitten tulee Denis Kusi, yrittää uittaa! Kautta kenties tästä tulee sitten se seuraava. Puu, vai toipuuko ollenkaan? Ja nyt sitten on tulossa rangaistus. Tonen pitkä avauksen, oi kun se pomppii, Ronkanen, mutta ei onnistu tuosta. Olipa mielenkiintoinen taktiikka, mielenkiintoinen avaus. Ja nyt katselee kaikki vähän toisiaan, että mikäs vihellys tämä oikein oli.
aikaiseksi. Haa parantaa elavauhdin ja tulee hyökkäysalue sisään. Hyvällä liidolla Haa paranta viivaan. Vertanen ottaa tyhjät paisa iskee. Sitten antaa Kyllönen rullerisille melkoisen niitin ja lähtee jäähylle. Kärsimään jäähyä ja katsotaanpa minkälainen tuomio. Letotaklaus kakkonen taitaa. Puolelle, joten tuo hässäkkä, se purkaantui. Nyt on vielä paitsi jo tilanne päällä. Andersson se iskee kiinni, saa Bernhardsilla kiekko takaisin itselleen. Andersson saa omia kolmisia kiekko maaliin! Hokille aloitusvaihtokiekko keskialueelle. Anto Trosin eteenpäin. Ja paitsi on. Koivista puuttuu peliin. Nyt on Hokilla purkkupaikka. Jokinen kiekko eteenpäin. Ja pitkäksi ehtii tämä siinä linjalla. +22. Artur Homjakovsilla pisteitä on kasassa ennen tätä, jota 27. On Tiihoselle. Tiihonen pyrkii yhdellä kädellä suojaamaan, mutta kumusta nappaa. Uldis Pupols. Aloitusvoiton ottaa. Melkoinen kiupanäytös keskiviikkona
korkea. Siitä kova syöttö selänteelle. Ja siinä on semmoinen kunnon pleksin kautta purku. Ja mahdoton huuto ja mekastus tuolla käy. Ketola riahantuu. Näette, että selänteen mailan kautta purki ja se on kyllä minusta täysin oikein. Ja